Sitten yksi asia, mikä vaikutti niihin hyvin onnistuneeseen, niin metsäkauppaa nyt näin syksyllä. Ja sit on nyt about semmonen 2 viikkoa, kun tästä Penkkatieltä niin on on moto ja sitten ajokone ajanut, eli tästä on joku 100 kuutioa. On nyt syksyllä ajettu puuta ja tämän verran se nyt on siihen raidetta tullu. Eli tässä on nyt sitä 0,90 mursketta. Tässä on nyt ajanut kyllä toi kaivinkonekin jo sitten jo pariin kertaa, mutta ei ole nyt pahoja raiteita tähän tullut. Ja sitten sen puunostajan kanssa, kun kauppoja tehtiin, niin mä sitten sanon, että sitä pystyy Penkkatietä ajaa, että kun siinä on nyt siihen on kunnon mursketta ajettu, että niin sen pitäisi kestää. Ja puunostaja oli hyvin tyytyväinen, että oli tämmöinen tehty. Eli kyllä näitä nyt näihin kannattaa nyt vähän panostaa näihin kuljetusväyliin. Sitten mä oon semmoisen periaatepäätöksen tehnyt, että aina kun oon tehnyt puukauppaa, niin mä oon nyt tähän tilannut uuden satsin mursketta, että mun mielestä tää on joku semmonen hyvä investointi. Se nyt tietenkin maksaa nyt taas enemmän kuin viime vuonna näiden kohonneiden polttoainehintojen takia, mutta että se, että näistä kohteista saa pikkusen mielenkiintoisempia tonne ostajan puolelle, kun on hyviä kulkuväyliä, että tässäkin on nyt se semmonen joku 200 metriä tässä on tätä Penkkatietä, niin siihen vissiin riittää, kun siihen 2 kasettikuormallista tuo mursketta, niin sen riittää. Ja nyt täytyy odottaa pakkasia, että niin se tuo uuden, ja sitten täytyy keväällä ottaa perälevytään ja vetättää. Tällä kohtaa nyt tuli vähän pahempia raiteita, eli tuossa oli ollut puut ja tästä oli sitten tukkirekkani niitä hakenut, että on se nyt vähän painunut, mutta ei nyt mitään hirveän pahoja jälkiä, että nääkin tästä saa parannettua. On siinä nyt vähän sen ollut pehmeitä, mutta tämän nyt saa korjattua, kun hakee sitten perälevyjä. Tää on kuivunut, niin ottaa perälevyjä. Sitten taas pikkusen uutta mursketta pintaa. Nyt ollaan täällä Penkkatiellä ja ei uskaltanut ottaa niittokonetta, ei vielä uskaltanut ottaa, täytyy täällä ensin käydä raivurilla. Tuolta nyt on tultu ja tässä nyt sitten vähän näkee, että on se ton heinän nyt kyllä vetänyt aika hyvin, että kyllä siinä ihan selkeä raja on ja on siellä nyt joku puut on vähän repeytynyt ja toivon mukaan ne sitten siihen kuolee. Ja mulla on toi perälevyssä, niin mulla on verkko, mutta se onkin nyt sitten tälläin päin, eli se ei nyt sitten haukkaa ollenkaan tosta ja siitä tulee sitten se menee noitten kivien ylitte. Kyllä se nyt jonkun sortin ura tuli. Täytyis kyllä vielä ottaa sitten raivuusahakin. Ei mitään, hei, Ripet Films kiittää. Pysykää kanavalla. Jatketaan töitä.